Meillä Keski-Suomen keskussairaalassa odottaa pääsyä uuteen sairaalaan Novaan. Miten sote näkyy Novassa? Meidän toiminnat on sujuvia niin potilaan, asiakkaan kuin ammattilaisen näkökulmasta. Ja myös tieto toivottavasti kulkee sujuvasti ja paremmin mitä tänä päivänä. O tarkoittaa meillä osaamista. Se tarkoittaa sitä, että meillä on palveluosaamista, meillä on asiakkaan ohjaamisosaamista ja tärkeimpänä pohjalla tietysti meidän ammattilaisten oma potilaan hoitoon liittyvä osaaminen. Tulevaisuudessa myöskin verkostoissa toimiminen, kehittäminen ja monentyyppinen muutososaaminen on sitä, jota me tarvitaan. T tarkoittaa meillä teknologiaa. Ja teknologia tulee tukemaan meidän asiakkaiden ja potilaiden toimintaa, ammattilaisten toimintaa. Ja monesti teknologia toimii varmasti myös taustalla niin, että me emme edes huomaa sitä, mutta toiminta on sitä kautta sujuvampaa ja parempaa. Ja E meillä tarkoittaa ensin, jokaisella on mielessä meidän oma visio, potilas ensin.